Hei, onks tää joku kontrollisoitto? Sittenkään kun koronasta päästään, ei luvassa ole paluuta entiseen. No sepä olla. Ja siis ei saa googlata. Kesäkenttä on niin aivoja. Totta kai osa tätä harjoitusta on myös se, että valmistellaan sitä, että Venäjä voisi hyökätä. Kuulemalla kuulkaa, älkääkä käsittäkö. Katsomalla katsokaa, älkääkä ymmärtäkö. On aktiivinen kansanmurha. Paaduta tämän kansan sydän, sulje sen korvat, sokaise sen silmät, Se on mun puuttu. ettei se silmillään näkisi, ei korvillaan kuulisi, eikä sydämeltään ymmärtäisi, ettei se kääntyisi ja tulisi terveeksi. Pelokkaita ihmisiä on helppo johtaa. Älkää luottako johtajiin, älkää ihmislapsiin, joissa ei ole Älä ahdistele mua nurkkaa. hänen Älä ahdistele mua nurkkaa. En ahdistele. Россия никогда ни на кого не нападала. Peace and love, peace and love. To be honest, I'm really happy as a new ally that we've just forged a defense cooperation agreement, DCA agreement with the United States. We have a lot of American soldiers, we have a lot of American material. Uuden kohtaaminen voi myös tuntua pelottavalta. Tuliko nimet loppuun? Paljon vaarallisempaa on kuitenkin yrittää ripustautua sellaiseen vanhaan, joka ei enää palaa. Koko maasta 5% kansasta oli rauhanmarssilla samaan aikaan. Korruptio on yksi suurimmista ongelmista, joita Suomessa on tänään. No, jostain sitten Ukrainan kansallispäivänä onkin paskan kunniassa. No, hyvä.